Tota noin. Tää haluu tehdä tän Titanicin munkaan täällä keulassa, siitä ei tuu kyllä yhtään mitään. Mut ku siis... Musta nyt oikeesti vaan tuntuu, että sitä ei kuulu heittää tohon. Vai pitääkö mun nyt hypätä täältä jonnekin? Jos mä menen takaisin, en mä... Ei kun me otetaan nää täältä, voi luoja perkele! Me otetaan nää täältä kantoa. Nähän voi ottaa kantoa. Ja sit me ländätään ne tähän. Let's go! Moni saattaa luulla, että tää olisi pelin vaikein puusel. Mut todellisuudessa tää köysee kyllä. Auttaako mua edelleen millään tapaa? Joo joo! Tää oli ihan törkeä helppo. Aivan törkeä helppo. Näin se mennä. Miten sä pääsit näin nopeeton? Mä en ois päässyt tänne kyllä mitenkään. Mut Sarudakki, oot sä nähnyt tästä tätä aikaisempaa skene? Mikä pohjustaa sen, minkä takia Abby teki, mitä Abby teki. There they are. Manny, be right down. Okay. Älä nyt huuda, siellä on arpia. Almost there. Bet we can cut through that rail yard. You wanna get off the roof first? Please. It's kind of hard to imagine you being afraid. Joo, eli tappoi Abbyn isän. Abbyn isä oli se kirurgi, kuka operoi. I could never do the surgery stuff you do. Operoi tota noin Elia ykkösen lopussa. Tää olisi pitänyt operoida. Se oli Abbyn isä ja se oli hänelle helvetin raskas päätös kyllä niinku tehdä se. Se antoi aika hyvän perspektiivin kyllä tähän taisteluun. Tää tähän tilanteeseen, tähän tarinaan yleensä. Saanko mäkin silit? Jokko. Been quiet out here? Yeah. I don't like it. Oh, we're almost to the fob. Man, when we get back home, we're gonna find a couch, watch a movie, and drink until they pass out. Kuulostaa hyvältä kyllä. Let's talk. Oh yeah? Which drink? Which movie? Strong questions. Movie's the one with... ¿Cómo se llama? The Girl Who Rides the Wolf. Oh, I love that one. Joo. Drink. Se on mun paras leffa kans. My mezcal from the party last week. Excuse me? You mean our mezcal? Say. I'll save some for you. Oh, I could definitely go for a drink right now. If I wasn't so pregnant. Oliko se lukos? Se on lukos, okei. Okay. Päästäänkö me jonnekin? Mä uskon, että meillä tuli sen takia mukaan, koska tota noin ne... Eli kun tappo Mälin. Pääsinkö mä tästä hyppäämään? Pitääkö mun heittää pullut vasta? Voi. Eli kun tappo ton Mälin. Riimas kivasti. Ja kato, nyt annetaan sitten vähän taas Abbyn perspektiivi, että kuinka... Millaiset suhteet hänellä oli tuohon Meliin ja millainen henkilö hän oli tässä porukassa. Saadaan katsoa vähän sitä kautta lisää. Niin olisi kyllä Mononokea katsoa. Eikö se prinsessa Mononoke, mistä tota noin... Ratsastaa sudella. Pitäisi katsoa uudestaan kyllä Mononoke, koska valitettavasti... Indiana 1816. Löytyypä kolikoita. Sehän on yksi Ghibli varmasti ehkä niinku rakastetuimpia. Tai arvostetuimpia. Ja kyllä mäkin siitä tykkäsin, mutta en mä oikein. Okay, interesting. Niinpä kissa. Nyt kun aselepo on rikottu, tämän paikan käyttäminen tapaamisiin on liian riskialtista. Täällä kuhisee pian arpia kuin torakoita. Menin ja tyhjäsin jo tarvikkeeni, mutta jätin kaikki aseesi lukkojen taakse siltä varalta, että tarvitset niitä saapuessasi. Ajattelin, että etteivät arvet koske niihin, koska kassakaappi on liian vanhaa maailmaa. Liian vanhaa maailmaa, friikki-idiootit. Nähdään pian, ole varovainen Paul. PS, käytän edelleen suurta voittoa yhdistelmän. Eli se on varmaan se jenkkifutis. Tuli vaan mieleen heti silleen niinku... Suurta voittoa. Anything good? There might be a gun cache around here. Mononukleo. I like the sound of that. Köhö.
Äläkin sä viiti huuto. Isäntä tekee nyt YouTube-videoita. Mä luikahan siitä sisään. Siinä on se kassakaappi, mikä ei... iso voitto. Noispa iso voitto. Vaihda. Todellakin vaihan. Meillä on vaan kolmen pisteen juttu. Oli sentään monen pisteen juttu. Läkissä viitinyt. Tää on ton tosta mukaan. Ei täälläkään oo mitään. Big win. Siis sehän nyt on... Eihän tuo nyt ole mikään big win. 8-15-12. 0-8-15-12. 0-8-15-12. 0-8-15-12. 0-8-15-12. Chatti. 0-5-8... Mikä? 0-5-18-12. Mikä tänne menee? 0-5... Ei se kyllä naksahtanut siihen malliin. 0518. 085. Eikö 0815. Häh? Joo, 18. 08. Mitä? Siis 0. Mikä se oli? 0815. Joo, joo. 12. Yes. Ai saatana, todellakin kyllä. Todellakin kyllä. Ei siis mun muisti oikeesti maailman huono. Mulla on just tollanen, että jos pitää niinku jotain numeroita muistaa. Ei tuu mitään. Miksi teet väärän koodin? Oliko se väärä? 0-8-15-12. Mä menen kattoo uudestaan sitä. En mä voi luottaa teihin ollenkaan. Älä kuuntele. 0-8-15-12. Kyllä mä laitoin oikein, mutta ei se ollut se. Ei se ollut se. Musta tuntuu, kun se... Niin, kun siellä oli se juliste just siitä mestaruudesta, mutta ei musta tunnu, että se... Tai ei niinku, siinä ei ole mitään päivämäärä. Kuulepa hei, eläin! Mäkeen siitä huutamasta. Sä oot tovi sitten syönyt. Mutta älä viitä. Se huutaa tuolla yksin. Mä kyllä melkein haluaisin ton kassakaapin. Ei teillä ole tietoa jostain suuresta voitosta. The Great Victory. Niin, mitä on numero tees? Mikä on numero? Mikä on persia? Tuolta mennään. Sitten jos me nyt tonne mennään, niin se on siinä. Hei, ei varmaankaan. Ei se ole mikään juttu säkään. Mä mietin, että onko meillä... Ei se mistä näistä kolikosta voi olla. Suuri voitto. Olisiko täällä joku vittu mestaruuskolikko? Niin suuri voitto kevät 95. Never forget. Mitä vittua tästä tapahtuu? Meillä ei kyllä mikään voittoa. En mä tiedä mikä tää on. 792. Virginia. West Virginia. Ei se oli vaan tuolla laulun. Ei siis mua ei oikeesti kiinnosta mikään kassakaapin sisältö. Mä lähden helvettiin täältä. Okay. We'll follow the tracks. Eiki. I don't like this. I know. Keep your eyes open. Any way over that wall? Mä en oikeastaan modi-viewi oikein. Se on mun mielestä vähän sellainen... varmaan ehkä just niinku isoille. Here comes more of them. Vittu Manny. Manny, mitä sitä? Now, keep eyes. Mm.
Niin siellä oli kaksi tyyppiä. Mun mielestä tällä puolen kuuluu kans, siellä on kans joku tyyppi. Oi, miten tästä nyt selvitään? Oliko kuinka pitkää ruohoa? Näin nyt hirveän pitkää ruohoa. Voisi olla pidempääkin ruohoa kyllä. Mielellään kiitos. Päästäänkö tämän junan alle? Mäni, mene omaan piiloon. Perkele. Mikäs lähtee sinne? Mene vaikka Melin kanssa sinne puskaan. Mä oon yksin tää. Okei, siellä kaukaa tulee vielä joku tyyppi. Senkin arvet. Mä teen suppressor. Sen mä teen. Pelkkii steltti tappoi vaan. Piu. Onko tuo vihollinen vai onko se... Eikö se on meillä? Eikö tuo on meillä? Tuo dokko kattoo tuolta tynnyrin takaa. Hyvä poika. Vahtipoika siellä. Mihin se yksi meni? Kun se kiersi tämän, mutta tota... Sit se ei niinku kiertänyt onneksi. Se vaan niinku katosi jonnekin. To your left. Joo, siellä. Tiedän sen, että siellä on. Okei, nyt jos tää tulee tänne. Jos tää tulee tänne, niin mä tapaan sen. Se ei tuu tänne. Voi vittu, siellä on hirveä kasa noita. Lähti kaikki arvet, mitä niiltä löytyy. All them scars. Jos mä pääsen tonne puskaan, niin mä oisin... Fuck. Siellä ihan takana oli yksi. Ehkä mieluummin kierrän, kun hyppään tosta yliks, aina riski. Säkin on kadonnut jonnekin. Mitä nää menee nää vikkelästä? Ei se oikeesti nähnyt ketään. Pärna! Kiitos! Kiitos, Manny. Kiitos. Siellä joku. Sillä kun menen takaa. Varmaan kohta tullaan. Saanko mä tähtäimeen? En vissiin saa tähtäimeen. Minkä tekee se jopa sitä tähtäimeen? Minkä tekee se jopa sitä tähtäimeen? Tää on pitkä matka heidu, ei kyllä tää on niin pitkä matka, että mä lähden tohon leikkiin ollenkaan. Mä en saa taas edes. Kyllä mä nyt joutan vaihtaa tuo putki tohon. Katso sinne. Aikamoinen kyllä. Mikä nyt näki jossain? Rupes kuule heti
siellä. Jos, saatana. Moi. Ai saatana, kun... Ei ollut mikään helpoin mahdollinen tää ympäristö, vaikka tässä nyt aika hyvin tälle suojia löytyy, mutta just tuo, että olisi vähän niinku pitkää heinää enempi, niin se on tietysti helpompi. Tietysti helpompi. Okei, nyt tulee sieltä, tulee vauhilla. Mä oon valmiina nappaan sen vauhilla. Ja tartu! Ja kuristaa. Ja hiljaa. Se oli kalju koko ajan. Joo, ja niillä on noita arpia, joo. Eli vissiin se vähän niinku kuuluu heidän jengiinsä, että pääset perheeseen, niin tehdään sulle arvet. Kissa tehdään sulle arve kans. Joo, joo. What the? Sieltä sate takkis kans. Miksi kierrät noin kaukaa? Oho. Pisti vihellyksen. Vihellykseks oikein kunnolla. Track them down. Ja taas. Jos viime jakso oli kans niinku... Ilmatonta vaan saran sulta, sorry. Se on 4, mä tota... Viime jakso oli juustonurkka, niin onko tää aika juustovaunu tai vastaava, koska tässä rupeaa kans olemaan kyllä hautausmaa niinku. Hautausmaa meni, mä menen täältä. No en menny onneksi, mä ajattelin, että mä pääsen sieltä ryömiin niinku läpi, mut en päässy. Siippä sinne vaunuun. Kutittaa nenä. Eikö täällä veturissa jossain ollut? Okei, siellä on joku tyyppi. Muista, että tuossa päällä oli joku kaveri. Sätpä! Se ei mennä sinne alla. Go! Olipa ikävä tilanne. Ikävä tilanne. Mä taas oletin ihan liikoja. Ja se siis... Nice! Sä niinku ammuit sen, eli sinne meni mun tiiliskivi. Okei. Kai se on cool. Pitäisikö mä ottaa tuo... suppressori pois, että mä... Saanko mä sun kirvees? Kiitos. Can I have your axe, please? Mä vähän niinku painoin tossa 4 ja 3 niinku samaa aikaa. Luojan kiitos, se otti ennemmin ton... ton 3 tuolta. Mä kerkesin ottaa se otteeseen niin kuitenkin. Musta tuntuu, että okei, mä menin sanoa, että sä oot 1, mutta te ootte 2 siellä vielä. Te ootte 2 siellä vielä. Pääskö mä ryömiin tuolta jostain? Mikä se lähtee liikkeelle? Mitä tää toinen takana oleva tekee? Niin kun se kattoi se tyyppi ton veturi alle, niin mä jotenkin oletin, että sieltä pääsee ryömimään, mutta eihän sieltä päässytkään ryömimään, niin meni kaikki ihan pilalla. Ei siis se ei oo se ainoa syy, mihin tää kaikki kaatuu, mutta se oli yksi niistä monista syistä. Juustopuska siellä. Ja oikein paljon tervetuloa juustojunan matkaan.
Mä käyn. Älä käy. Niin katsotko se kattoo tonne? You fool! Sinne ei pääse ryömimään, mitä sinne katot? You fool! Nice. Kattokaa nyt. Ai jaa, ei muka pääse ryömiin sinne. Minkä takia Abby ei ryöminyt sinne aikaisemmin? Mikä juttu? No ihmekä, että ne kattoo sinne, kun sinne pääsee ryömimään. Älytön tilanne. Neil, goddamn Druckmann. Siellä olisi varmaan muutama veturi, mikä voisi käydä luuttaamassa, mutta mä en todellakaan kaikkea kerännyt. Menin tänne automaattisesti, niin mennään nyt eteenpäin. Keep moving. Sanois vaan Oblivionin vartija. Ei, Morrowindin vartija. Lisää arpinaa, mä voin saatan. Dokko pysyy sit takana, ettei käy vaan mitä ikävä. Through here. Damn it. Oh. Putkipommi. Olisit heittänyt sinne, missä on kaksi niitä. Ehkä olisi ollut fiksumpaa. Mihin se meni? Jaa, sielläkin on väkeä. Okei. Okay. Mun mielestä ihan hyvin ammuttu. Kaikki. Ai, nää puokis. Koira pysy piilossa. Koira, älä! Fuck. Mä oon maailman huonoja ampuun tässä videopelissä. Oot sä ladat? Sä oot muuten vihollinen! Mäni pois eest! Onko nää... Nää on meidän tyyppää. Eikö ookki? Onko nää meidän tyyppää? On. Ketä mä ammun täällä? Yeah! Tässä välin vähän korjaa itteen, niin sattu käteen. Onko... Koira siellä! Hyvä poika. Kuka on hyvin poika kaikista? Ne tuli ja pelasti meidät. Herranjumala. Siis mä oon super huono ampumaan tässä. Ja niinku siitä joutuu kyllä sanoa, että jos Naughty Dogi jossain niinku oikeesti historian aikana voi puhua asioista, missä ne ei ole hirveen vahvoja. Mun mielestä konsolitähtääminen. Edelleen en sano, että se olisi automaattisesti huonoa. Mä oon ihan varma, että chatissa joku onhan Merkkari tässä hyvä ampuma. Ampumatuntuma. Hyvä tähtäys. Varmaan onkin. Mutta en mä tiedä. Jotenkin niinku Unchartedista lähtien, niin musta tuntuu, että ei ollut mikään kaikista paras mahdollinen konsolitähtäys Naughty Dogin peleissä. Mut jo tärkeintä, ettei koira sattu. Kissakin tuli sieltä vauhilta. Kissa tää jakso, sit saat ruoka. Hey, let me see your hand. We're in. Se meni jees. Ei kyllä niissä. Ei niissä mun mielestä ollut. Tai mitä itse on pelannut konsolipelejä, niin pystyy listaamaan kyllä pelejä, missä on parempi tuntuma tähtäykseen. Mikä on silleen kyllä jännää, että muuten kuitenkin tosi no. teknisesti loistavia pelejä. Oh god! Squeeze this as hard as you can, okay? He's got a gunshot wound to the hand. I'm pregnant. Hey. You did all right back there.
almost a compliment. Go get help. Stay, Alice. Come on, it's this way. Sit. That was a lot of blood, right? She shouldn't be out. She'll be okay. She'll be okay. Dokko. Siis joo, kyllähän konsolin saa hiirinäppiksen, mutta mä en tiedä, onko se mun, mitä mä oon ymmärtänyt, se ei kuitenkaan oo ihan yksi yhteen niin kuin hiirinäppiksen kanssa, vaan sekin on enempi tavallaan niin kuin analoginen jollain tapaa vaikka, tai niin kuin. Hei, kiitti tyypit. Mä olisin kyllä tappanut ne kaikki tota noin, niin. Find out what's up. Okay. Well, let us check in first. We'll get back to you. All right, thanks, man. Mutta tää on just kanssa totuttelu. Totuttelujuttuja. Osalle toimii paremmin kuin osalle. No idea. Mut joo, ite en oo koskaan oikein tykän Naughty Dogin konsolitähtäyksestä. Kuulepa nyt, hei. Tietää, että on kuitenkin niin kuin omaan tatsiin toimivampia kyllä löytyy. Checking in. Hey, you two. What you got for us? No assignment. Just says report to Isaac. Both of us? Isaac. Yeah. Olenko muuten nähty Isaacia muuten vielä? Mä olen ainakin luettu siitä paljon. Kas sillä on dokkoja? We should make sure Mel's okay first. I don't know any of these people. You? Okay, people, settle down. Okay, people. Oh, I'll have to do that. Hey there, Abby. Hey. Hey, amiga. Abby, come here a sec. Siellä oli kustomointipöytä, mutta me ei varmaan nyt kustomoida. Yeah? Heard about your ambush. Where'd they hit you? Right around here, near the warehouses. Oh, shit. They keep slipping past our lines. Hey, you know where Isaac is? He was here a few minutes ago. Okay, thanks. We'll look around. All right, so the good news is nothing's just... Mä katsotaanko Mel missä kunnossa. Lääketeltta. Looks pretty bad, huh? Kenttä sairaalaa. Mitä on kaikki ok? Hey man, feeling better? Pain meds are kicking in, so yeah. Hang in there. How's the hand? I'm gonna keep most of my fingers. Brother, you only need three. How's this? Am I right? Two. It's gonna be okay. You got anything for it? Morphine? It's gonna be okay. Eikö se mennyt kanssa meille? Eikö se tuotu tänne? Päälle. Veksissä on kyllä ruuhkaa. Ei se oo kukaan näistä, ei. Ei. Tälkä ei. Sä menet katsotaan sit eteenpäin. Päästäkö mä täältä? Onko joku toinen? Ah, se on täällä aivan. Speak of the devil. Hey guys. How you doing, Melon? Just a few more stitches, and I'll be good as new. You both are dead. You guys need to convince this girl to relax. Hey, Mel. Relax. You got it. Hey, I need some muscle, so can you two give me a hand or something? Sure. Don't move. I'll just be here. Relaxing. Nora, have you had a chance to relax? I'm shipping out to the Westside Hospital in a few. Orders are to get everything. How's Mel? Really? Well, the baby's vitals were a little elevated, but I'm not worried. Someone should get word to Owen. He'll want to be here for her. Yeah. I need to show you guys something. What is it?
Follow me. Let's go. Oh my god. Are these all ours? Yeah. And more are coming in by the hour. Kaikki meillä. Koska se tarkoittaa niin, että kaikki. All right? Nora. Done. Just not yet. Come here. Who's in that body bag? Joo. Kyllä mä muistan. Holy shit. It's Danny. Where's Owen? I don't know. Danny, mä en kyllä äkkiseltään muista. A few days back, there were some scar sightings out by the marina. Danny and Owen were sent on a sweep. And this morning, the guards found Danny collapsed by the perimeter fence. He'd walked himself back with a bullet in his stomach. Pinches scars, hijos de puta. Isaac talked with him until he passed, but as far as I can tell, there's no units going back that way. So what about Owen? Did you ask Isaac what happened? Yeah, I tried. But he gave me that fucking look, and then he told me to keep quiet about it. Which means you can't say shit. Owen's a big boy. I'm sure he's fine. Where is Isaac? I'll be discreet. Last I heard, he was in the apartments. Okay, I'm gonna go check up on Mel, so let me know what you guys find out. Yeah. Puoli tuntia nauhoitus. Mä heitän nopean breikin. Why the hell hasn't Isaac sent on a search? Noin, on kissa ruokittu, niin voidaan jatkaa. Maybe he hasn't, just even till more. I fucking hope so. Sä laitetaan Iisakin juttu sille. Niin kuin me ei tosiaan, mun mielestä ei olla Iisakia nähty ollenkaan. Me ollaan vaan kuultu puhuttavan ja luettu niistä lapuista. We're looking for Isaac. He's inside. Going in. Jaa, Mäni meni eka oikein. Okay, Mäni. Damn, look who it is. What's up, fellas? Got time for a game? Can't. Here for Isaac. Whatever, big shot. Not my fault I'm so good at what I do. Mm-hmm. Be around. Näkee näistä kekkaan tavallaan niinku random NPC versus sitten niinku story NPC. Et on... Jos me nyt mennään tästä tälleen tän Naikkosen viereen esimerkiksi. Niinku näin. Ja sit vertaillaan silleen niinku, näin tästä nyt näin mitään. Mut silleen niinku kasvoja ja yleensäkin yksityiskohtia. Mutta tuota noin. Joo, siis ne on just niin halpoja einespulleja kuin voi olla, mutta ne on ihan hyviä. Ne on ihan hyviä. Ja se ei tosiaan maksa paljon se muutama euron, kun nappaa se ison lautasellisen. Isaac. Siinä kesti 3 päivää, mutta sain lopulta jotain irti vangista numero 74. Jos hänen puheensa ovat totta, Eteläranta vaikuttaa olevan paras mahdollisuutemme. Olen merkinnyt paikan kartalle ja jättänyt sen asuntoosi. Meidän pitäisi lähettää tiedustelijoita vahvistamaan tämän mahdollisimman pian. Minusta tuntuu, ettei hän kerro kaikkea, joten anna minulle vielä muutama päivä hänen kanssaan. Kersantti Foster. Selvä. Ei. Nyt taas saattaa tulla vähän tavallaan sitä toista puolta, että just ollaan kehuttu sitä, että kuinka siisti yhteisö tää näyttäisi olevan ja näin, mutta jälleen kerran. I wouldn't mind a few minutes with these guys. I hear that. Jälleen kerran. Nää taitaa vissi olla arpia kuitenkin, musta tuntuu. Mutta niin, jälleen kerran. Ei ole hyviksi eikä pahiksi, on vaan selviytyjä. Ja lankamoppeja. Jumalauta, ku on vaan lankamoppe. Ei se siivonu noin siitä miten. Joo, just oi luoja.
Se vaan levittää sitä verta ympäriinsä. Se muka näyttää, että se olisi vähän puhistuisi se lattia siitä, mutta se vaan oikeasti levittää sitä verta ympäriinsä. Mosinistille kanssa oikein hyvää keskiviikkoa. Langamoppien luvattumaa. Joo, kyllä sitä syö tosi mielellään, että ei siinä mitään. Ei siinä niinku mitään häikkää niissä Ikean pullissa muuten on kyllä. Ja kyllä tossa niinku, mun mielestä ihan hyvä safka siellä on. Justiinkaan hintaansa nähden. Tosi hyvä kyllä, ei mitään hävettävää kyllä. Yeah, we need to go up. Ezek's in there. Oh. Do you know if he'll be long? Said again when you two arrive. Come on. Oh god. Tää Isaac joka on pelottava kyllä niinku. Tässä on Napoleon oikeesti 1.50 m. Sir, Abby and Manny are here. Onks se siinä kikkeli paljana? Mitä helvetti? Oliko se? Let's go up. Westworld, siis mikä vittu tää näyttelijän nimi on? Kuulosti ainakin. I heard you two ran into some trouble. On se! No losses on our side. Just some minor injuries. Can't say the same for them. Wish I was hearing more of that. Onko? Never seen the base this packed. Give it another day. Still waiting on some units. Onhan se. Westworld is se tota noin niin. What's going on, boss? No, mikä sen hahmon nimi siinä on? These small skirmishes. Can't keep going like this. Then what? Niin Bernard. Bernard. Oh no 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 no. Another truce. Some asshole on their side or our side unravels the whole thing. No. It has to be all of them. Sir, we'll try attacking their island. Not like this. Not with everyone. Uh-huh. That's sota. It's a big storm, a few days out. We're gonna use it to mask our approach. You two are gonna lead the first wave. Pick your squads, start prepping. I want Owen. When are he and Danny getting back? Who talked, Nora? No secrets between the Salt Lake crew, huh? Is Owen okay? I know. Then why didn't you send a search party after him? He shot Danny. Apparently to protect some scar. It's bullshit. Excuse me? That's not Owen. You got it wrong. You're saying Danny used his last breath to lie to me? Sir, people hear that story. Owen's dead. Anyone who finds him, they'll gun him down for sport. And I suggest you all stop gossiping about it. Let me go after him. I'll walk him back in. We'll get to the no. bottom. You said yourself the storm's a few no. days. We've only got one shot at this. And this is bigger than any of us. Definitely bigger than Owen. Vittu, mä tykkään tosta hahmosta. Kyllä tuo jotenkin huokuu auktoriteettiin silleen, niin kuin, että joo. Täystä ei auktoriteettia, mutta se kunnioitus tavallaan, sen pieni pelko jopa siellä. If he turns up, then fine. I'll give him the benefit of the doubt. And we'll get to the bottom of it. I need you, Abby. Otti vaan ojentaa jostakin. Yeah. Yeah. I get it. Siis just tollanen lepponen papparain. Joka sit vaan niinku murhattaa sut ihan tosta noin vaan. Look over the plans and go through your roster. Samalla kun syö omena. Grab some food. We'll talk later.
No way Owen killed Danny over some scar, right? What? No. Abby, don't. I'll be back by morning. You just gotta cover me till then. Isaac will kick your ass. Not before the assault. You heard him, he needs me. If Owen's out there, how the hell are you going to find him? I know where he'll go. Aivan, aivan. Ja sit aika yhdistyy. Eli oli menossa kans sinne päin. Kyh. 3 vuotta aiemmin. Täs, me ollaan niinku... What? Seriously, stop it! Alright. Flashbackin'. Tästä tulee tällä Inception niinku. It's great. It's the best. Oh. Come on. We made it all the way up here just so you could wimp out on the last 2 steps. Yeah. Yes, deal was to get up here, so. Ei ollut Abin kädet 3 vuotta sitten tikissä. You're gonna get your ass over here. Sit on the edge, or you can go down here on the kid seat. And look at this view with me. We can't miss training. Really? Not even just for one night? No. Should we talk about it? Paasi, äläpä nyt viitä se on. It's getting late. Flashbackissa ei ole mitään vikaa, kunhan tarina on mielenkiintoinen, se vaikuttaa olevan kyllä. Koska näitten välit mua kyllä kiinnostaa. Don't. Don't, do not, it is too high. Oh my god. You know, I don't think I can live like this anymore, Abby. Owen, I'm serious, I will break up with you. Owen. I always loved you. Don't! Owen! Hyi, kun tuli hyi. Tuli pikkasen jopa. Mä en ite oikein korkeista paikoista tykkään, niin vähän jopa tuli se. Hyi, oli pallottava. Pitääkö mennä sinne? Okei, okay, mä menen. Hyi. Sanaanko mä hyi? He did. Abby! I'm down here, you asshole. You jumped? And I missed it? I thought you drowned. And you came to my rescue? No. I came to make sure you drowned. I found something pretty awesome. What? I think you're gonna have to follow me to see it. Let's go. Let's go. Maha pläiskistä suolet lentää kattoon. Urbaani legenda kertoo, että vitosesta hyppää uimahallis. Maha pläiskistä ne suolet lentää hallin kattoon. Okei. Mä oon tosi huono sukeltaan kyllä. Tiedätkö, mä oon se jätkä, joka aina kun... Oh, pääkatto. Joka sukeltaa ja luulee, että se menee jossain pohjassa, mut jalat polskii vielä pinnalla. Ah. What is this place? I don't know. You gonna keep going? Fuck yeah. Supelle kanssa oikein, oikein hyvää iltaa. Tervetuloa hei suoravirtauksen jännittävään maailmaan. Meillä taas setit sen kun jatkuu. Että Low 2 antaa parastansa, kyllä. No se aquarium. Zoos, but for fish. Shut up. Joo, en mä ikinä kyllä itse sukeltelisi missään tällaisessa. I saw the seal the other day. It was covered in spots.
They don't have spots. They're brown. Those are sea lions. No. No, you don't know. I know what I saw with my eyes. Selvä. Jatketaanko me eteenpäin? Akvarium. Akvarelli. Eikö ne ole niitä maaleja? Akvarellimalit. Malit. Maalit. Pitäisikö lopettaa vaan puhuminen ihan suosiolla? Tässä niinku 30 vuotta yrittänyt jonkunnäköistä verbaalista kommunikaatioa. Ja vähän tuntuu, ettei siitä tuu mitään. Give me a hand with this. Yep. What is this place? Well, clearly this is some sort of theater, but for fish. What? Are you a rooster? What? I'm a wolf. That's my wolf howl. Oli, oli. Ja voinko mäkin tehdä noin? Tunnellakin voin tehdä noin. So, I mean, what's that say about you? Neil Druckmann. God damn it. You think this sailboat was part of the show? No, nah, looks like somebody turned this into a makeshift dock or something. And what do we have here? Näyttää ihan samalta laivalta tai veneeltä, minkä kannella oltiin äsken. Paitsi että erilainen täältä sisällä. Missä oli maailman vaikein narupusle. Roosteri olikin pelissä. Yllätys roosteri oli siellä. There's some kids clothes. Bet a family came through. Look at these drawings. Sen dokko. Olipa muuten pelottava näköisiä ihmisiä. I wonder what happened to him. Oh god. Miks sä alat silmiä? Mitä? Yeah, or got killed by scars. Such an optimist. Nyt kyllä tuli nightmare fuelia, siis kelaa, sun perhe on muuttunut tollaseksi. Joo, se niistä yöunista. Tulee aamulla herättämään kuule. Koko perhe hymyilee sinne ovella ja tuijottaa sun. Dokko on nätti ja söpö. Muut on vähän creepy. Varsinkin tää tota noin raitapaitainen tässä, hyi helvet. Ei siinä ihan siistiä. Saanko mä katsoa jotain muuta? Se oli leijona, jolla oli hetken tekstuureja, nyt ne on siinä. Nautitaan niistä. Sekä niinku pyörittelet niitä, saanko mä katsoa kans? Voinko mä istua sun viereen katsomaan niitä? Hei, mä poistun paikalta. Jää sä kattelee niitä. Alright, enough of this boat. Todellakin. Vene on nähty ja koettu. You think there's more to see? Of course. Let's go. Lead the way. Senkin ouveni. Nyt kun olisi liukuu ylöspäin, se olisi kaikista parasta. Täällä on kuullut kamerat ja kaikki. Taltioimassa showta. Mihin me mennään? Mennäänkö me tänne? Ei missä. Think you can get through that? Get me up there. Yep. Here. Okay. Holy shit. Look at you. Pushed 185 pounds yesterday. Yeah, right. So, we take a quick look around and then... We head right back. Any fish in there? I wonder if any of these are connected to the ocean. Näkyykö sillä mitään?
Oh, se on iso valas. Sinivalas. You don't see that every day. Siinä on tollanen... Siinä on tollanen pikku tollanen. Kaikaisen... Onpa söpö. Se vaan chillaa siihen. What up? Hey Owen, no spots. Niin, Owen. Well, the one I saw wasn't bronze either, so... Pikku tollanen. Katsotaan tollanen luontokirjasta, niin senkin lukevat pikku tollanen. Nykyään nostaa 185. Helppo satanen tuli lisää siihen. It's a tank in the floor. Can you imagine this place filled with people? Kids laughing, running around. Hei Marsakalle muuten, kiitoksia followsta. Ei ole alertteja päällä nyt tosiaan, kun nauhoitellaan samalla YouTuben puolelle pelailua, niin ei alertteja ole. Mutta kiitoksia hei followsta ja tervetuloa mukaan. Tää on infotiskillä. Olipa hauskaa, no. Maalaukset tuolla. Löytä sefrahan siis. Pomomies. Mä menen kattoo sinivalaita yläkertaa nähä. The Open Ocean Experience. Sitten Tikru kakkonenkin on siinä. Olipa sympaattinen zebra. Supersympaattinen. Mistä tällainen porta? On tuolla takana päin. Musta tuntuu, että tuo Open Sea juttu on ehkä sellainen, mihin mennään. Haluan mennä käymään tuolla ylhäällä. Karahvi kolmonen sieltä kuuluu. Siis tää on joo, tää on sellaista ihan kuule. Halutaan valistaa pelaajia. Kertoo heille museoista ja kaikesta. Opettaa heille asioita. Ja sen museokierroksia. Ei tää nyt ihan dinosauruspuistoa, mutta ihan hyvänä kakkosena. Vai pitääkö meidän tänne sit kuitenkin mennä? Mä menin sittenkin käymään siellä alakerrassa. Tää on just tää, mitä tapahtui myös siinä. Mehän missattiin se yksi alue mun mielestä siinä Joeli ja Elin museovisiitillä. Museovisiitillä. Koska ei taas tiennyt, mihin pitää mennä. Täältä löytyy tällä. Think it's the same family from the boat. That'd be my guess, yeah. No, niillä on dokko mukana. Kai se voisi olla sama perä. Siellä oli dokkon maalaus kanssa. No, vähemmän kriipeä kyllä tässä. Älä! Okei, se on lukossa kanssa. Max's Place. Maxin mest. Ei mennä sinne sitten. Mä ois halunnutkaan mennä sinne. Surkea paikka tuo. Ei kiinnosta ollenkaan. Kohta menee jaksokin poikki. Kohta menee kuule. Jaksokin poikki. Lopetin pelaamisen, kun Joel kuoli. Oot missannut aika paljon asioita, täytyy sanoa Verbertille. Oot missannut aika paljon. Tää on ollut siis ihan 10/10 kama. Ja kato, mehän tällä hetkellä pelataan Joelin tappajalla. Mutta tosi hyvin mun mielestä kirjoitettu tää kyllä, että saatiin aika pitkälti myös tässä niin kuin vähän Abin perspektiiviä, että miksi hän teki. Miksi Wolfit teki sen, mitä tekivät. Ja allekirjoitan kyllä kaiken. Et ymmärrän ihan täysin myös Abin näkökulma. Kyllä mä suosittelen, että kannattaa hypätä kuule uudestaan. Vetää eteenpäin. Sellainen pieni varoitus, että tarina mun mielestä laahaa hetken aikaa. Siinä vaiheessa, kun lähdetään kostoretkelle, niin tarina hetken aikaa laahaa paikallaan vähän. Tuntuu, että se ei oikein siitä etene mihinkään. Eikö meidän vodikomento toimi? Onko meillä botti päällä? On. Oliko meillä tuollaista komentoa kuin vodi? On. Minkä takia se ei toimi? Mikä juttu? Koska meidän botti ei yhdistynyt jostain syystä. Aha. Hetki pieni. Mä joudun nopea. Ehkä mä teen näin. Niin, no mehän voidaan ja... No joo. Lopetan jakson tähän.